Merhaba, hayırlı akşamlar. Bugün 8 Mart 2026 Hamelina'da iftar programını kutladık. Bir sürü farklı milletten katılımcılar vardı. Yaklaşık buranın alabileceği maksimum kapasiteye ulaştık. 120 kişiydi bütün katılımcılar hep birlikte. Moi, mä olen Reem, lääkäri. Kiitos kutsusta ja kiitos tästä hyvästä järjestyksestä. Oli tosi hyvä ja ihana päivä. Kiitos teillä kaikilla. Olen EHAV Apoissa Hämeenlinnan kaupunginvaltuutettu ja mut on kutsuttu tänään iftarin tilaisuuteen. Kiitos tästä kutsusta ja kiitos hyvästä järjestelystä. Tämä oli ensimmäinen kerta. Tällaiset juhlat yhdistävät ihmisiä, tullaanpa me mistä kulttuurista tahansa. Parissa oloa, kun tämä on niin kuin suuri perhe. Paljon lapsia, paljon nuoria. Tänä aikoina varsinkin on tärkeää puhua rauhan ja rauhanomaisen kehityksen puolesta, kun Hayırlı Ramazanlar herkese. Finlandiya'nın Hämeenlinna şehrinden herkese selamlar. Bu akşam Sky İftarı'nın Hämeenlinna'da 4.'sünü düzenledik. Güzel bir akşamdı. Bütün misafirler heyecanlıydılar, bizler de heyecanlıydık.